No niin. Nyt ollaan täällä Hämeenlinnassa. Ja tultiin jo tosiaan toissapäivänä tänne, mutta tuo eilen meni vähän silleen hulinassa, niin se jäi vähän kesken ja nuo mun sisko ja veli lähti tuossa hetki sitten niin pilkkireissulle. Ja joo, pitäis aloitella nyt sitten raivaamaan tätä sotkua. Ja joo, koko päivän aikaa ne varmaan sillä pitkälle iltaan. Ja homman nimihän olisi järjestellä vähän katsoa mitä tuosta saa mukaan. Pensat laittaa varastoon ja vähän muutenkin raivata paikkoja. Ja tosiaan niin tämmönen hieno uuni, uusi uuni kans tuli nyt meidän mukana. Ja se tarkoitus vaihtaa. Me en tiedä tehdäänkö me sitä vai vasta seuraava porukka sitten. Pakkasta on muutama aste ja tuulee, niin kuin varmaan kuuluukin. Ja ei näy paljon kaivantojen jälkiä kyllä. Vähän on monttua tuossa, mistä just kelkalla ovat ajanneet. Siinä taisi olla just se kohta, mitä ei ole maisemoitu tuossa missä on maisemoitu, niin hyvä kun erouttaa, että siinä on mitään. Naapuriromuneja näkyy tuolla mäellä. Sielläkin piti käydä, mutta me en tiedä, siinä ei nyt mene reittiä, niin me ei lähteä edes kahlaamaan, sinne menee koko päivä. Lunta on noin metrin verran kohan tuota olisi. No ei ehkä ihan metriä, mutta sen verran, että ei paljon huvita lähteä kiikkumaan sinne. Ja joo. Joo. Tosiaan niin rännekin on purettu jo tuonne. Se on nyt varmaankin jää tuohon noille paikkeille ja pakkessaan asti. Eipä se siinä pitäisi miksikään muuttua. Se löytyypi siitä sitten. Joo, eikäsin me rupeaa touhuilemaan. Raskasta hommaa. Niin hirveä kunto, huono kunto. Sitten kelkalla ajo, niin
Se on jotakin, joka lihassa on ihan kipiä, mutta tossa nyt sitä vetristyy toivottavasti, kun vähän kanniskelee eestakaisin tavaroita. Välistä pysähtyy ihmettelemään ja kuuntelemaan tätä ääntä. Ei mitään. Hiljasta. Aivan hiljasta. Joo. Tauko paikallaan. Pihistin tuolta yhden lonkeron. Kannoin nuo rumpuseulan puolikkaat jo tuonne rekkeen ja tuommoisen metalliputkihössäkän ja köytin ne kiinni ja sitten kokosin tuolle naruskalle niitä rihloja paketin kanssa ja köytin senkin kiinni tuonne. Ja. Vielä siinä olisi. Siinä alkaa olla nyt semmonen vähän vajaa 200 kiloa tuossa reessä. Mä en tiedä oikein viittis enempää laittaa. Tuo rumpu painaa 86 kiloa muistaakseni ja sitten siinä on tuo moottoriyksikkö, se painaa varmasti 40 kiloa, 40-50 kiloa. Sitten nuo muut metalliremut, se on joku, 2-30 kiloa, no se on siinä 150 kiloa rautaa. Onnistuin pikkusen liukastumaan tuossa, kun oli räystältä sulamisvesin lonkkaa rupesi pistämään niin perään asti. Jotenkin venäytin vähän sen sitä. Ja en tiedä, ajattelin pikku välipalan tässä ottaa muutama ruiskakuja. Sitten jos vielä koettaisi tuonne perälle jotakin kevyyttä. Korona lensi sinne. Joo, eipä siinä. Semmonen välipäivitys. Joo. Tulen raapases, tuli niin märkä tuossa ulkona. Hui. Joo, siellä on +1 aste ja kauhea tuuli. Hui. Ei meinaa kunto riittää, käy niin kipiä joka paikkaan, että ei oikein osaa kuvailla edes. Ajattelin, että alkaa olla sen verran kärtyneen olo, että se on parempi laittaa pikku tulet ja lämmitellä vähän aikaa ja kuivata. Jos sitä osaa sytyttää tulet tietenkin ensin.
varmasti syttyy. Mä luulen, että se suola lähtee. Saapa nähdä savuttaako vaan sisälle, kun näin kauhean tuuli. Katsotaan, mitenkä lähteekö yhdellä. Voisin melkein lyö vetoa, että kyllä tuo syttyy. No, eiköhän se synty. Katsellaanpa kohta. Joo. Nyt on mökki lämpiämässä ja yritän tossa vähän kuunnella ratiosta vähän, että paljon se kello on. Että saisi tuon seinäkellonkin oikeaan aikaan joskus. Kämpässä on 8 astetta lämmintä. Ei täällä kauhean lämmin. Ulkona on 2. Eiku 1 aste lämmin. Ajattelin nyt lämmättää tän kämpää tai piettää tulta tuossa ja saa kuivattua vähän kamppeita. Ehkä vähän syöpästä jossakin välissä. Sitten en tiedä. Muutama remmi vielä pitäisi laittaa, ettei karkaa tuo lastiin. Joo, tämmönen homma. Tulee tästä kyllä mieleen aikoina, no 90-luvulla, kun isä veeti kuormia tänne kaivajille ja äiti, no kaikki me oikeastaan siinä oltiin mukana ja enemmän ja vähemmän. Ja tulee mieleen kyllä vähän ne reissut, että nyt on vaan enää itse ja sisaret. Ei enää ole paljon muuta liikennettä varmaankaan. Tuossa vasarvalla näkö oli kaivinkoneen jäljet. Sieltä on ajeltu poispäin varmaankin. Olettaisin ainakin, että se on poispäin menossa se kone. Ja Kivikkopuroilla oli kans koneparkissa semmonen pieni kone. Poismeno vuorossa varmaankin. Mutta joo, silloin ajeltiin tuonne Minkkiseen tai tuonne niinku Ruitulatvoille. Meillä oli siellä semmonen kämppä, mihin meillä oli käyttöoikeus. Sieltä me piettiin majaa ennen tätä ja sitten 2002 siirryttiin tälle puolelle ja tuotiin sieltä vähän sen tavaroita jo tänne. Se käsittääkseni se mökki edelleen olemassa ja käytössä siellä. En ole käynyt siellä kyllä. En edes muista koska viimeksi, varmaan 2006. Semmoinen mulla on muistikuva. En kyllä tainnut käydä sisällä silloin. Ei kun kävimme. Taittiin pysäyttää sinne huilimaan hetkeksi. Oli niin rankka kävely silloin, kun oli kuumaa. Vähän niin kuin 2 vuorossa käveltiin tänne Kaarajalle rannasta. Ja tuon serkun kanssa. Ja se on ollut silleen vähän väliä. Pitäisi on sinne joku 3-4 kilometriä tuosta Martiiskon ylitte toiselle puolelle. Joo. Keittäis vettä ja ehkä tekisi rammitotin vaikka. Ja niin, on mökki lämmitetty. Alkaa tärkeämään ja kamppeet on kuivaamassa tuolla ja
Rommitotikin tuli juotua jo tuossa ja nyt on sitten ruokaa. Pottomuusia ja tonnikalaa. Tässä kävi itse asiassa vieraita. Pekka ja Ulla ja Haslak. Ja varmaan tunteroissa melkein tuossa jauhettiin niitä näitä ja katsotaan. Haslakka lähti pilkille ja Pekka ja Ulla meni takaisin mökille. Ja... Joo, ei sen mene rupea syömään, nälkään tässä. No niin, nyt me sulasin tuosta äskeisestä paleltumisesta ja vaihoin kuivan takin päälle. Katsotaanpas miltä täällä näyttää. Me en luule, että tuohon enempää laittaa romua. Tai että ei taida olla järkeä laittaa enempää romua siihen. Siinä nyt on 2 rummun puolikasta. Sitten kuljetinmatto, tuo rumpuseulan moottoriyksikkö. Ja sitten tuommoinen ejektori, mikä tänne on joskus tuotu. Ja ei siinä kauhean montaa tavaraa ole, mutta ne on kaikki tosi painavia. Keli lämpeni. Se on nyt +3. Lumisullaa kuuluu oikein. Puhaltaa tuulisi jotenkin. Saa sen elämään tuon lumen. Tältä näyttää kaikkea talvella. Ai, talvi on tietenkin jo takana. Jännä miten kauas näkee, kun ei ole lehtipuussa. Tuolla on tommonen mäki, mitä ei oikeastaan kesällä edes huomaa, että siinä on tuommoinen. Joo. En tiedä. Tässä nyt odotellaan, että nuo tulee takaisin. Me en nyt oikein tiedä. Muutaman liinan vielä voisi tuohon runtata ja tuon romukasan tuosta johonkin laittaa. Ei vaan tiedä, että pitääkö se juuri tuonne rekkeen yrittää taajoa vai mihinkä. Joo. Mukavan lämmin alkaa tuolla kämpässä olla, niin alkaa taas aivot toimimaan. Meinasi tulla jo kylmä siinä aamupäivästä, kun touhusi. Kasteli itsensä aivan hikimäräksi. Niin puistatti jo. Jaa, katpas, just huomasin tuolla, en tiedä näkyykö, mutta tuolla on mäessä mänty, joka näkyy on, siihen on joku, mahtaisiko olla hirvisarvensa raaputtanut vai poro raaputtanut hiuksensa siihen, ei hiuksensa kuin sarvensa. Näkyy on kaarna lähtenyt männystä pois ja kuolee tuo mänty sitten. Kun olisi tuossa kelkassa vähän enemmän bensaa, niin olisi lähtenyt käymään vaikka tuolla vähän ajelemassa, mutta eipä sitä nyt voi oikein. No kyllä tosta jonkun verran tuota rompetta onneksi lähti. Että ei ihan hukkaan mennyt se homma sitten kuitenkaan. No siinä kyllä vieläkin vaikka kuinka paljon. Saapa nähdä. Joo, minä vielä hetkeksi sisälle lämmittelemään ja katon sitten jos jaksas vielä tehdä jotakin.